Siellä on näköjään joku sähkömies tuolla. Moottorikelkalla tuli tuonne ja tuonne linjoihin. Putso on noita näköjään noita sähkölinjoja. Lumeesta. Ja tuntui tuossa jossain vaiheessa pätkivän vähän nuo sähköt, niin siellä taitaa olla linjat tuossa, niin sähkölinjat tukous. Siellä on pojat oli siellä pellossa. Ei tulla! Nyt. Bruno voinas siellä hyökätä. Olis mennyt tuota sähkömiehen juttu sille olis mennyt Bruno, mutta en piestänyt ulos sitä nyt. Joo, ei tässä mitään. Joulut on vietelty ja seuraavasti tullaan uusi vuosi. Jouluruokia ei kyllä miel tiedä. Sen verran tullut syötyä. Linnulle pitää näköjään pistää tuosta jyviä lisää. Vähän kopsautetaan tuosta. Joo, se pukkihan toi tänne pleekkari tähän talloon. Tän pleekkari nelosen. Lapsillehan se nyt pian asiassa on. Mutta voipa sinä itse niin ainakin Netflixiä käyttää ja voipa sillä YouTubessa katsoa videoita ja Viaplayta ja sämmösiä. Ja ehkä sitten jos minä ostaisin peliin, niin minä ostan tuo Battlefield 1 itselle. Lapset on tullut välillä sitten niitä Lego Ninjoja ja mitä niitä on Lego Batmania ja nämmösiä. Mutta itse otan se Battlefieldin hommat. Mikäli sitten kun kerkii ja on, jos kerkii ja pellaa, että ei tässä nyt hirveästi. Enemmän varmaan käytän sitten sitä vappua aikaa noihin pilikkihommiin. Kalastuksiin kuin pelihommiin, mutta lapsille vielä asiassa on tarkoitettu se PlayStation. Mutta lapsin juhlahan se joulu on. Niin. Ihan täysin lapsin juhla. Eihän se millekään karvaperäisille ukoille on tarkoitettu katto joulu. Mutta ehkä se nykyään se joulu on mennytkin semmoisessa enemmän kulutusjuhlassa kuin mikä sen perimmäinen tarkoitus on yhdessä olo sun muu, mutta sehän riippuu täysin sitten mikä jokkaisen tilanne onkin. Että tietenkin joskus kun yksin myörätti olla ja ei perhettä ollut, niin lapsia, niin silloinhan se nyt oli ihan sama mitä sitä jouluna teki, että mutta sitten jos on perhettä, niin kyllä se sitten on vähän niinku semmonen lapsille tarkoitettu suunnattu, lapsille pitää se homma silloin suunnata ja näin nikkästi, mutta ei tässä tämän kummasempia kohti uutta vuotta ja näin nikkästi. Bruno on tällä luunsyönti hommissa.